Tuossa soundcheckia ehin hieman vilkaista salaa keskipäivän kulmilla ja lavalla oli paljon ihmisiä. Kuinka vaikeeta tämän jengin kasaaminen on, että ylipäänsä te soitatte täällä tänään? No ehkä tosiaan niin kuin parhaan vastauksen antaa se realiteetti, että meillä on yksi keikka tänä kesänä. Että se niin kuin oli joskus puhetta, että voisi tehdä muutaman enemmänkin, mutta joskus niin kuin helmikuussa oli selvää, että se ei tule mitenkään onnistumaan. Että nyt on vaan meilattu todella paljon ja soiteltu paljon ja säädetty paljon ja nyt lopulta saatu kaikki nämä ihmiset tänne. Onko koskaan, tai sanotaanko viime kuukausina tullut mieleen, että hetkinen, oliko tämä hyvä idea, että tässä on niin kuin näin paljon jengiä tällä lavalla? Kyllä se musta on niin kuin erittäin hauska idea. Että mä olen iloinen, olin just tuossa Tšekissä, kun kattelin taas ympärillä. Onhan se asia, mutta ei tietenkään niin kuin pidemmän päälle näin voi jatkua. Mutta onpa nyt ainakin kerran saatu hoidettua. Joo, se on totta. Eli onko seuraavaksi luvassa sitten niin kuin mies- ja pianotyyppisiä keikkoja? Mä en tiedä. Mä oon tehnyt kollektiiville uutta materiaalia tässä. Ja se instrumentaatio kyllä tulee varmaan muuttumaan. En tiedä vielä miten. Täytyy vähän katsoa, millaisia biisejä tulee ja sen mukaan sitten. Mutta se on nyt enemmän sellainen ihan niin kuin inspiroivaa vaihdella vähän sitä kokoonpanoa. Että siinä aina tulee uusia ideoita, kun soittimet vähän vaihtuu.